Godzillan olemassaolosta mä opin ekan kerran vuonna 1998, kun mä olin 8-vuotias. Silloin syksyllä mä olin yhtenä päivänä mun perheen kanssa Itiksessä. Ja siellä mä näin sinä vuonna ilmestyneen amerikkalaisen Godzilla-leffan julisteen. Ja mä pysähdyin kattoo sitä ja se vaan näytti niin mielenkiintoiselta. Mä en sitä leffaa kuitenkaan vielä vähän aikaa nähnyt. Et siitä päivästä taisi kulua muutama viikko tai ainakin 1 kuukausi. Ja sitten yhdessä kaupassa täällä Porvoossa oli tullut 5 uutta tommoista VHS-kasettia. Ja ne oli kaikki Godzilla-leffoja. Ja jos mä muistan oikein, mun äiti osti mulle yhden niistä. Sitten mä katoin sen elokuvan ja silloin mä sain tietää, että Godzilla onkin tuolta Japanista alun perin kotoisin. Mä en siis varmaan sitä ennen ollut edes kuullut koko maasta. Sekä Godzilla että Japani itse oli mulle ihan kaikki molemmat oli mulle uutta. No sitten mä sain tietää pian sen jälkeen, että Godzilla ei ollutkaan ainoa elokuvahirviö tuolta Japanista. Et sen lisäksi oli vaikka kuinka monta muutakin. Nämä kaikki kaiju-leffat, eli siis nämä japanilaiset hirviöleffat on ollut mun suurin harrastus siitä lähtien tähän päivään asti. Mulla ehti jo pitkän aikaa olla semmoinen mielikuva mun päässä, että mä olisin niinku ainoa aito Godzilla-fani täällä Suomessa. Kunnes vuosi sitten mä sain tietää, että kyllä täällä Suomessa on ainakin pari muuta Godzilla-fania mun lisäksi. Joista yksi sattuu olemaan vielä lähempänä kuin mä luulinkaan. Miten sä niin alun perin aloit kiinnostua Godzillasta? No mä olin aika pieni. Varmaan mun isovelin ansiosta. Et mä tykkäsin dinosauruksista tosi paljon, kun mä olin pieni. Että silloin kun hän oli mun äidin masussa, niin mun äiti ja mun isoveli meni katsoa ton Jurassic Park-elokuvan. Ja mä sitten, sekin varmaan siinä vaiheessa inspiroi mua. Niin sit varmaan lähti liikkeelle just, että kun mä isoveli sitten sai mut kiinnostumaan dinosauruksista, niin sit se oli se Godzilla seuraavat. Mä ajattelin, että kun mun se idea oli se, että kun mä ajattelin pienenä, että sitä isompi dinosaurus, sitä siistimpi se oli. Et se idea sit oli, kun Godzillahan on, miten iso se on, mä ajattelin, että vitsi, toi on siisti dino. Et sit se lähti liikkeelle. Ensimmäinen leffa oli varmaan, mä en nyt muista ihan tarkalleen, kun mä aina unohtelen. Mun mielestä se olisi voinut olla se Godzilla vs. Mechagodzilla. Luultavasti. Ja se 74 vai? Joo, 74 joo. Se on sama mullakin. Joo, niin se oli varmaan se ensimmäinen. Mä ajattelin, että vitsi, tää on kyllä siistiä. Mutta se olisi voinut olla kumminkin, että se olisi voinut olla sit se tai sitten se Ghidorah the Three-Headed Monster. Jompikumpi. Mä en ihan tarkalleen muista, mä olin kyllä niin pieni. Joo. Mä olin varmaan kuin 4-vuotias tai jotain, mä olin niin pieni. Oliko sulla jo jossain vaiheessa joku semmoinen niinku pätkä niinku elämässä, milloin niinku Godzilla ei ole ihan niin iso asia sulle enää vai? Joo, mulla oli semmosia vaiheita, mutta ei mulla semmosia pahempia isoja breikkejä ollut. Että kyllä se silleen aina on ollut mun sielussa lapsesta asti, mutta joo, kyllä niitä vaiheita on ollut, mutta ei mulla kumminkaan ollut, kun ajattelee mun teinihetkiä. Että silloin kun just ajattelee, että mä oon liian vanha tämmöisille asioille, niin ei mulla oikein ollut sitä. Kyllä mä aika silleen I embraced it aina, että en mä silleen ikinä hävennyt sitä. Joo.
Et kyllä se on monelle vaikea ymmärtää, että silloin kun jollakin on noin joku obsessiivinen harrastus tai ihanne, niin kyllä se voi olla monelle vaikea ymmärtää, varsinkin kun mulle toi oli aika spontaaninen, kun mulla tulee just tommosia spontaanisia Godzilla-vaiheita. Okay. Et periaatteessa just toi taas lähti toi innostus, kun tuli sit se uusi leffa, se 2014 elokuva, niin sit taas se lähti se kiinnostuksen kohde taas sit sen Godzillaan päin. Ja sitten mä ajattelin, että hitsi, että tämmösiä, kun mä oon aina pienestä pitäen just niinku tykännyt tosi yksityiskohtaisista Godzilla-figuureista, niin mä oon aina ihan pienestä niinku asti mä oon haaveillut, että vitsi kun ois, tiedätkö, kaikki, joka ikinen. Niinku, joo, totta, joo. Ja sitten mä ajattelin, että kun tuli tää X Plus sitten, ja mä ajattelin, että vitsi, mä oon pakko kerää. Et se oli kyllä tosi spontaaninen vaihe. Ja, joo, se on vaan niinku positiivinen sit siinä mielessä taas sit se, että kun sit jotenkin vaan se ilo lähtee sit siitä irti, kun se jotenkin viittaa sit taas siihen nostalgisuuteen. Et se on vaan niin nostalgista ja niin sille lapsen sydämelle niin läheinen se Godzilla, että se on aina ollut sellainen tsemppaava maskotti periaatteessa, ehkä toisin sanoen. Godzillan kautta tavallaan mulla taisi alkaa niinku tää kiinnostus niin ihan niinku muutenkin kaikki niinku leffoja niiden tekemiseen, että mä voin ihan kiittää Godzillaa siitä, että mä oon niinku haluan ihan ammatiksenikin niin päästä niinku tekemään elokuvia. Niin. Ja sekin juttu on kans, että no Godzillan kautta mä oikeastaan ekan kerran mä kuulin niinku tästä Japanin maasta ja sen kulttuurista. Niin just, joo. Et Godzillan ansiosta mua rupesi muutenkin toi kaikki, mitä on Japanista, niin kiinnostaa, että nykyään, niin kuin mä sulle jo kerron, mä tykkään katsoa animea ja niin kaikkea semmoista, niin se on ihan kaikki Godzillan ansiota. Niinpä. Niin se on kyllä, niinhän se on. Mikä on sun lempi Godzilla-leffa? Mikäköhän se mun lemppari sitten oli? Mä tykkään niistä kaikista. Tai siis, niin, no kaikistaan tykkää niinku eri syistä. Niin, varmaan olisiko se sitten se Godzilla vs. Mechagodzilla 74? Olisiko sitten ehkä ollut sitten se vitsi, kun kyllä se joskus muuttuu. Mä myös tykkään ihan sikana niistä Heisei-leffoista. Joo. Mä tykkään niistä ihan sikana, mutta se voi varmaan se Godzilla vs. Mechagodzilla, koska se oli niin vakuuttava mulla, kun mä olin skidi. Se oli kyllä siis semmonen leffa. Ja mä myös tykkäsin siitä jatko-osastakin, siitä kakkosesta. Se sai mut itkemään, kun mä olin skidi. Mä olin ihan kauhuissaan, kun se sehän pisti sen Godzilla ihan mäsäksi. Tai sehän se verta lensi. Joo. Ekaskin veretkin lensi. No niin. Mut se oli kyllä siinä varsinkin. Niin. Mut siis jotenkin tuntui, että mulla oli jotenkin niin semmonen tunteellinen emotionaalinen yhteys Godzillan kanssa, että aina jos siihen sattui, niin sit se oli niinku ouch. Särki sydäntä. Et mä olin iloinen, kun mä en nähnyt Godzilla vs. Destroyerta, kun mä olin pieni. Koska voi vitsit, mä olisin itkenyt, mä olisin painajaisia, mä olisin ehkä hirttänyt itteni. En mä tiedä. Mitäs sä? No mulla on kyllä aika selkeä, mikä mun lempileffa on, ja se on mulla oikeastaan kyllä ihan sama se 74 Mechagodzilla. Kun se oli just se eka, minkä mä näin. Niin. Ja niin kuin sä sanoit, se teki just niin kovan vaikutuksen. Just niin kuin sen leffan ansiosta niin alkoi tää mun kiinnostus tuohon ihan yleensä leffojen tekemiseen. Ja niin just joo. Et se on ihan just se yksi leffa aloitti niinku just sen kaiken. Ja se on oikeastaan ihan mun niinku kaikkien aikojen lempielokuva. Niin just joo. Niin. Jos nyt ihan tähän loppuun niin yrittää tiivistää, että Godzilla, mitä se sulle merkitsee? Merkitsee mulle lapsuuden suurinta maskottia ja et aina ollut semmoinen
aina kun motivaatiota on tarvinnut, niin sit sekin on aina ollut mun rinnalla. Et ehkä mitäköhän muuta voisi sanoa, mun mielestä that's it. No mulla periaatteessa on niinku sama juttu, että se Godzilla on niinku just tää elämän suurin niinku idol, jos nyt niin voidaan sanoa, että siitä niin kuin mä monta kertaa jos sanoin, että siitä lähti kiinnostus niin leffoihin yleensä, niiden tekemiseen ja tuohon Japanin kulttuuriin ja animeen. Ja Godzillan kautta on niin tosiaan saanut monta niinku näitä frendejä tuolta ympäri maailmaa, USAsta varsinkin. Ja muistakin paikoista. Ja kun on tullut tää chanssi käydä siinä G-Festilläkin, että se on ihan... Godzilla on vaan niin se on niinku isoin juttu, niinku, mitä nyt innostuksiin tulee elämässä. Niin, se on hyvin sanottu.